että pakkoon ei mennä. Ja tavallaan, että pakko on vaan siinä kohdassa, kun täytyy hoitaa asioita. Mutta mikä on se lopputulos, että tässä puuttuu, mä itse pidän siitä, että pakkoon ei pidä. Meidän pitäisi lähteä pelastamaan niitä. On nyt tosiaan Niin, siihen, että siis sosiaali- ja terveyspalvelut oli kaikkien kaupungin ja kuntien johtajat periaatteessa 5 vuodeksi suojatyöpaikka. Niin sanotusti. Se on. Niin se hallinto paisuu hirveän isoksi silloin. Et kun se pitäisi olla tämän muotoinen, niin nyt se on tämän Niin joo. Mitäs me keskenämme juttelemme? Ja Räsäsen Jari on sitten muissa hommissa tällä, mutta tulee sitten seuraavalla kerralla. Niin, joo. Jaria kaivataan kovin. Se on tää fysiikan puoli, Jarin hommia. Pitää meitä kunnossa.